No, hyvää päivää mun puolestani myös. Olen Pia Mäkelä täältä THL:stä, alkoholi ja huumeet yksiköstä. Ja mua on tosiaan pyydetty puhumaan otsikolla Suomi juo, ketkä, miten ja kenelle siitä on haittaa. Alkuun pikkusen kertaan samantyyppisiä asioita kuin mitä Pekka Puska jo käsitteli. Tehkei se te pahaa. Tämä on tämä klassinen kuva, jossa nähdään tämä kulutuksen suuren linjan muutos. Eli kun mennään riittävästi historiassa taaksepäin, niin Suomi oli hyvin vähäisen kulutuksen maa, ja erot muuhun Eurooppaan oli valtavat. Etelä-Euroopassa juotiin kymmenkertainen määrä 60-luvun alkupuolella verrattuna Suomeen. Mutta että tämä tilanne on olennaisesti muuttunut. Kulutus tällä hetkellä on verrattuna siihen, mitä se aikaisemmin oli, niin hyvin runsasta. Verrattuna Keski-Euroopan maihin tai tämän läntisen Euroopan maihin, niin tämä ei ole mitenkään niin kuin huippulukemissa. Itä-Eurooppa on vielä ihan toisenlaisissa lukemissa, mutta esimerkiksi Italian ohi ollaan menty reippaasti. Et kun Italiassa on kulutus vähentynyt ja Suomessa lisääntynyt, niin me ollaan siis kuluttaa enemmän alkoholia kuin mitä esimerkiksi Italiassa. Ja nyt 2007 jälkeen tilanne on kääntynyt, eli nyt kulutetaan vähemmän alkoholia kuin silloin huippuvuosina, mutta yhä ollaan tässä niin kuin pitkässä kaaressa aika korkealla tasolla ja samaten haitat. Mä käyn mun lunttipaperini hakemassa vielä. Mutta saman kysymyksen vielä, mitä Pekka Puska esitti, niin voisin kerrata, että miksi me tästä kokonaiskulutuksesta sitten ylipäänsä välitetään, koska eihän se kulutus, että onko se korkealla tai matalalla tasolla, ole itseisarvo, vaan ne haitat on se, mistä me välitetään. Mutta se syytähän on se, että tämä kokonaiskulutuksen taso on kuitenkin paras ennuste sille, kuinka paljon meillä on haittoja yhden yhteiskunnan sisällä. Eli jos kokonaiskulutus lisääntyy, niin paras arvaus siitä, mitä haitoille käy, on, että ne lisääntyy ja päinvastoin. Ja näistä käyristä tämän voi myös todentaa. On myös niin kuin paljon aikasarjatutkimuksia, joissa tämä on niin kuin tieteellisesti hienosti todennettu monessa eri maassa ja kulttuurissa. Mutta tässä on niin kuin tämmöinen deskriptiivinen näkymä, mistä sen myös voi niin kuin itsekin nähdä. Eli tuossa on nuo pahoinpitelytapaukset Suomessa, joista noin 70% muistaakseni Suomessa liittyy alkoholiin, niin näkee, että nämä käyrät menee varsin yksi yhteen. Ja sitten tuolla on nuo alkoholiehtoiset maksasairauskuolemat, jotka myös niin kuin ne yksittäiset muutokset on hyvin samansuuntaisia kuin tuo kokonaiskulutuskäyrä, mutta tavallaan niin kuin eksponentiaalisesti, että niin kuin pieni keskikulutuksen lisäys on aiheuttanut varsin suuren muutoksen tuolla maksakirroosi- tai maksasairauskuolemissa. Ja se syy, tai siihen on varmaan useampiakin syitä, miksi näin on. Yksi syy on se, että siellä vanhassa maailmassa, jos alkoholia käytettiin lähinnä viikonloppuisia palkkapäivinä, niin siinä oli paljon huonoa. Siitä tuli paljon tätä rähinäongelmaa, joka siihen aikaan oli se niin kuin perus alkoholiongelma tai niin kuin tämmöinen tyypillinen suomalainen alkoholiongelma. Mutta nyt kun kulutetaan alkoholia niin kuin säännöllisemmin ja useammin, niin sitten se saattaa tämän rähinäpuolen kannalta olla niin kuin hyvä asia, mutta sitten taas sisäelinten kannalta se voi olla tuhoisampi malli. Myös tähän samaan trendiin on myötä vaikuttanut varmaankin tämä suomalaisten lihomiskehitys, mutta se tarkoittaa toisaalta sitä, että nykymaailmassa tämä korkea alkoholin kulutuksen taso on haitallisempaa kuin mitä se olisi ollut siinä maailmassa, missä suomalaiset oli hoikkia. Tässä on yksi graafi, josta näkyy tämän maksasairauskuolemien osalta tämmöinen kansainvälinen trendivertailu. Tämä on otettu brittitutkijan artikkelista, ja hän on valinnut mukaan joitakin maita. Siellä on Itävalta, Suomi, Irlanti, Espanja, Tanska,
Ranska, Italia ja Englanti. Ja nähdään, että nämä Etelä-Euroopan maat, niin samalla tavalla kuin siellä on kulutus romahtanut, niin myös nämä maksasairaustapaukset on romahtaneet. Ja sitten taas näissä maissa, niin kuin Englannissa ja Suomessa, jossa kulutus on lisääntynyt, niin myös maksasairaustapaukset on lisääntynyt. Ja nähdään, että näiden mukana vertailussa olevien maiden huipulla on tällä hetkellä Suomi. Kyllä kaikkialla muuallakin alkoholista haittoja tulee, mutta että ei voida sanoa, että niitä olisi jotenkin niin kuin vähemmän Suomessa. Nämä krooniset haitat on tulleet yhä tärkeämmiksi Suomessa tosiaan verrattuna tämmöisiin perinteisiin rähinhaittoihin. Ja toi Suomen nykyinen luku, että kuinka moni näihin alkoholiehtoisiin maksasairauskuolemiin kuolee, niin se on yli 1100 vuosittain, mikä on ihan valtava määrä. Se on noin nelinkertaisesti verrattuna liikennekuolemiin. Tässä on graafina sama, mitä Pekka Puskakin myös sanallisesti sanoi. Eli siellä vanhassa maailmassa Suomi oli viinamaa. Ja nykyisin me ei enää sitä olla, jos mietitään, että mikä on suomalaisten suosikkijuoma. Tästä näkökulmasta ollaan siirrytty olutmaaksi. Ja tämä siirtymä oli osittain varsin tämmöisen niin kuin tarkoituksellisen alkoholipolitiikan tulosta. Et silloin 60-70-luvulla oli tämmöinen miedoksi linjaksi kutsuttu suuri alkoholipoliittinen linja, että haluttiin suosia mietoja alkoholijuomia. Tosiaan, niin kuin näkyy, niin miedot alkoholijuomat ovat kasvattaneet huimasti suosiotaan. Mutta että sen aikaisia sekä poliitikkoja että tutkijoita suuresti hämmästytti se, että odotusten vastaisesti tämä ei sitten tarkoittanutkaan sitä, että haitat olisi vähentyneet, vaan ne haitat on kuitenkin niin kuin aika lailla käyneet käsi kädessä sen kokonaiskulutuksen lisääntymisen kanssa. Ja tämä kertoo sitä, se, että suositaan jotakin yhtä alkoholijuomaa, niin ei ole ratkaisu tähän haittojen vähentämiseen. Ehkä mietitään, jätäänkö loppuun? Otetaan loppuun, joo. Tarvitaan mikrofonia ja muuta. No millaisesta kulutuksesta tämä pitkän aikavälin kasvu sitten johtuu? Siis tämä perustuu Suomio-kirjan analyyseihin, jossa on tutkittu juomatapatutkimusten tuloksia, jotka alkaa 68 vuonna ja viimeisin oli 2008, eli tämä ei niinku ihan tätä viimeisintä vähenemiskään että niinku kata. Mutta että se pitkän aikavälin kasvu johtuu kolmesta tekijästä, että entistä suurempi osa väestöstä käyttää alkoholia, eli enää vain 10% miehistä ja naisista on raittiita, kun silloin lähtötilanteessa 40% naisista oli raittiita. Alkoholia käytetään aikaisempaa useammin ja säännöllisemmin, ja tämä pätee erityisesti yli 30-vuotiaisiin, ei niinkään nuoriin. Ja sitten kerralla juodaan keskimäärin enemmän alkoholia. On kyllä totta, että sekä ne pienkulutuskerrat, jolloin käytetään ehkä vain yksi tai kaksi alkoholiannosta kerralla, ne on myös lisääntyneet, ja erityisesti yli 30-vuotiailla. Mutta sitten myös nämä kerrat, jolloin niin kun juodaan paljon kerralla, joka on tämmöistä perinteisempää humalakulutusta, niin ne on myös lisääntyneet. Ja se on lisääntynyt erityisesti nuorilla, alle 30-vuotiailla, pitkässä aikavertailussa. Mutta että nyt sitten, jos katsotaan vähän tuoreempaa tietoa siis tästä 2000-luvusta, niin tämä on erittäin positiivinen ja optimismia tuova näkymä, että alaikäisillä nuorilla alkoholin kulutus on huomattavasti vähentynyt. Eli tuolla on toi, että käyttää alkoholia ylipäänsä, se on vähentynyt, ja sitten tämä on ihan romahtanut tämä, että kuinka suuri osa nuorista, 16-vuotiaista nuorista on kuluttanut 6 annosta alkoholia kerralla viimeisen 30 päivän aikana. Ja sitten tätä paljon pohditaan, että mistä tämä johtuu. Vanhempien asenteet on selvästi kiristynyt, enää
yhä harvempi vanhempi ajattelee, että se on ihan ok, kuuluu nuoruuteen, että 14-vuotias tai 16-vuotias käyttää alkoholia. Kännyköiden myötä on myös parantunut kontrollimahdollisuudet siitä, mitä nuoret tekee. Ikärajavalvonta on parantunut. Huumeet ei ole korvannut, että huumeiden lisääntynyt käyttö ei selitä tätä trendiä. Sitten yksi, millä tätä selitetään, on se, että kun nuoret seurustelee yhä enemmän verkon yli, niin se vähemmän houkuttaa siihen alkoholin käyttöön kuin se, että ennen vanha istuttiin siellä kalliolla ja pohdittiin, että mitäs kivaa tänään voitaisiin tehdä. Mutta toistaiseksi vielä tämä ei niinku kovin selvästi näy, että myös niinku täysikäiseksi tulleilla niinku olisi vastaava kehitys, että nämä nuoret veisivät sen aikuisuuteen mukanaan tämän kehityksen, mutta ehkä ollaan optimisteja ja toivotaan, että näin vielä tapahtuu. Sitten jos siirrytään tähän haittapuolelle, että minkälaisia haittoja alkoholin käytöstä on, sitä voidaan jäsentää monella eri tapaa. On tosiaan näitä terveyshaittoja, kuten maksakirroosi, ja sitten on järjestys- ja sosiaalisia haittoja. On näitä kroonisia haittoja, jotka liittyy pitkäaikaiseen liialliseen alkoholin käyttöön, ja sitten näitä akuutteja haittoja, jotka tosiaan oli niitä perinteisiä suomalaisia haittoja, mutta joita yhä on varsin paljon. On niitä inhimillisiä kärsimyksiä, joille on vaikea laittaa hintalappua, ja sitten taloudellisia kustannuksia, ja sitten on haittoja sille juojalle itselleen, ja lisäksi myös haittoja muille kuin tälle juojalle. Tähän palaan vielä. Mutta jos mietitään näitä alkoholin taloudellisia haittoja niin, ja vaikutusta kestävyysvajeeseen ja yhteiskunnan kantokykyyn, niin erityisen merkittävää mun mielestä on tämä, että runsaan alkoholin käytön on osoitettu lisäävän riskiä niin sairaspoissaoloihin kuin työkyvyttömyyseläkkeisiin ja työttömyyteen ja sit työssä olevilla tuottavuuden laskuun. Joten kun mietitään näitä kustannuksia, niin se mitä esimerkiksi päihdetilastollisessa vuosikirjassa voidaan nähdä vuosittain tilastoidun, niin siellä on nämä suorat kustannukset, jotka on noin 1 miljardi euroa. Mutta sitten epäsuorat kustannukset, joita on paljon vaikeampi laskea, ja jotka on jotenkin enemmän kiistanalaisia, että minkä kokoinen hintalappu laitetaan näille erilaisille asioille, niin voidaan kuitenkin arvioida, että ne epäsuorat kustannukset on suuruusluokaltaan paljon suurempia vielä kuin nämä suorat kustannukset, jotka liittyy just näihin työn tekemisen vaikutuksiin. Ja mä oon tätä nimittänyt tämmöiseksi alkoholin kaksitehovaikutukseksi, eli että liiallinen alkoholin käyttö tai niin kuin se, että Suomessa käytetään paljon alkoholia, niin se sekä lisää kustannuksia että toisaalta sitten vähentää niiden kustannusten maksajia. Ja tämä on yksi syy, että miksi kun pohditaan, että välittääkö tavallinen suomalainen kohtuukuluttaja alkoholipolitiikasta tai että onko se vaan pelkkä kiusa, niin tämä on yksi syy, että miksi ihan tämmöinen tavallinen kohtuukuluttaja, joka on veronmaksaja, niin tämä niin kuin alkoholipolitiikka on hänen asiansa, ja koska Suomessa kollektiivisesti kuitenkin kuitataan nämä laskut, joita tästä tulee, ja se tekee siitä kaikkien veronmaksajien asian. Tässä on yksi meidän tutkimusesimerkki, joka valaisee tätä työllisyysvaikutusta. Me otettiin siis tämmöinen ääripää, ihmiset, jotka kuolee alkoholisyistä. Ja katsottiin, että kuinka he on sit eläessään olleet työelämässä mukana. Ja vertailuna on miehet ja naiset täällä koko väestössä. Nyt mä en osaa käyttää tätä, täällä joku heiluu, mutta yritetään. Eli yhtä vuotta ennen sitä alkoholikuolemaa, niin alkoholisyistä kuolleet
kuolleista töissä oli 1/4, joka ei nyt ole kovin paljon. Ja kaikkein kyynisimmille tämä tarkoittaisi, niin kuin kyyniset ihmiset hän sanoo, että no, joutavatkin kuolemaan, että kun ovat rasite taloudelle. Mutta musta tästä seuraavasta näkee, että tämä on niin musta täysin väärä tapa ajatella tätä asiaa. Et kun riittävästi menee taaksepäin, katsoo, että kuinka he olivat työelämässä mukana silloin aiemmin, eikä vaan täällä loppupisteessä, kun kaikki meni päin prikkalaa, niin 17 vuotta aiemmin he olivat työelämässä mukana ihan yhtä paljon kuin me muutkin. Eli jos pystyttäisiin vaikuttamaan jo niin kuin täällä riittävän ajoissa, niin pystyttäisiin toivottavasti pitämään tämä porukka mukana siellä työelämässä, veroja maksamassa. Ja tämä on yksi syy, miksi niin kuin tämmöiset universaalit toimenpiteet, tämmöinen kansallinen alkoholipolitiikka, niin kuin voi päästä vaikuttamaan jo niin kuin silloin niin kuin ehkäisemään sitä alkoholisoitumiskierrettä ja sitä, että niin kuin harvempi lähtisi tähän luisuun ja pois työelämästä. Ja ilman muuta niin kuin esimerkiksi mini-interventiot niin kuin tavoittelevat sitä, että niin kuin täältä matkan varrelta saisi poimittua ihmisiä pysymään työelämässä ja takaisin työelämään. No sitten, keihin nämä haitat kohdistuu? Mä kolmen eri näkökulman kautta tätä käsittelen. Kuinka paljon ne kohdistuu itseen versus muihin? Tai millaisia haittoja on, jotka kohdistuu itseen ja muihin? Sitten, että kuinka ne kohdistuu ongelmakäyttäjiin versus alkoholin käyttäjiin yleisemmin? Ja sitten, miten ne kohdistuu tuloryhmittäin? Tämä on ikään kuin vain tämmöinen kalvo, joka muistuttaa meitä tästä asiasta, että monesti kun puhutaan alkoholihaitoista, niin ajatellaan ehkä vain näitä itseen kohdistuvia haittoja. Ja ihmiset sanoo, että se on vain niiden asia, jotka juo, ei se niin kuin muille kuulu. Ja silloin ajatellaan näitä itseen kohdistuvia haittoja. Mutta että varsin paljon alkoholi kyseessä ollessa on myös näitä haittoja, jotka kohdistuu muihin kuin siihen ihmiseen, joka sitä alkoholia käyttää. Täällä on esimerkkinä väkivalta, ilkivalta, rikollisuus, sikiövauriot, lasten laiminlyönti. Ja sitten tietenkin nämä taloudelliset haitat, jotka niin kuin joka hintalappu sitten tarvii yhteiskunnan korjata. No keihin tämä kohdistuu sitten niin kuin alkoholin käytön määrän mukaan? On itsestään selvää, että mitä enemmän alkoholia käyttää, tai että jos käyttää hyvin paljon alkoholia, on suurkuluttaja, ongelmakäyttäjä, niin silloin niin kuin niillä yksilöillä on hirveän paljon suurempi riski kokea erilaisia haittoja kuin vähemmän alkoholia käyttävillä. Mutta tämä vaihtelee yhdestä seuraustyypistä toiseen seuraustyyppiin tai taudista toiseen. Et tässä on esimerkki siitä, että kyllä niitä haittoja tulee myös tavallisille alkoholin käyttäjille. Erityisesti silloin, kun ne riskit kasvaa jo pienemmillä annosmäärillä. Tässä on esimerkki rintasyövästä. Eli tuossa kohdassa toi 10 grammaa alkoholia päivässä, eli yksi annos alkoholia päivässä. Ja jo siinä niinkin vähäisellä alkoholin käytön määrällä on tilastollisesti merkitsevä suurentunut riski naisilla saada enemmän rintasyöpää kuin näillä, jotka ei alkoholia käytä ollenkaan. Ja koska valtaosa naisista on täällä varsin niin kuin kohtuullisen alkoholin käytön ryhmässä, niin sen vuoksi alkoholin aiheuttamista rintasyöpätapauksista varsin suuri osa kohdistuu ihan tavallisiin alkoholin käyttäjiin, eikä niihin ääripään ongelmakäyttäjiin. Tapaturmissa on sama juttu, koska suurin osa suomalaisista tavallisista alkoholin käyttäjistä silloin tällöin juo itsensä humalaan, joka taas lisää sitä tapaturman riskiä, niin nekin on paljon tasaisemmin jakautuneet ne haitat kuin vaikkapa alkoholipsykoosi tai alkoholismiongelmat.
Sitten yksi näkökulma on, että riskikäyttäjiä on paljon. Eli ei puhuta myöskään ihan vähäisestä alkoholin riskikäyttäjien määrästä. Määritelmästä ja mittarista riippuen 400 000 600 000 suomalaista voidaan katsoa riski- tai ongelmakäyttäjiksi. Ja tämän Halmeen tutkimuksen mukaan niin valtaosa näistä riskikäyttäjistä on ihan tavallisia työssä käyviä ihmisiä. Toinen reitti, millä kohtuukuluttajienkin muutokset vaikuttaa haittoihin, on se, että no, tässä graafissa täällä x-akselilla on väestön keskikulutus litroina, eli kun mennään oikealle, niin silloin väestön keskikulutus nousee, ja täällä on suurkuluttajien osuus, eli tämä kertoo sen, että on hyvin suora suhde sillä, että mitä enemmän väestössä keskimäärin alkoholia käytetään, sitä enemmän siellä myös on näitä suurkuluttajia. Ja tämä ei ole tautologia, eli ei ole niin, että tämä suurkuluttajien osuus määräisi tuon väestön keskikulutuksen, koska tämä pätee myös silloin, kun sieltä keskikulutuksesta putsataan pois se suurkuluttajien kuluttama alkoholimäärä. Ja se tarkoittaa sitä, että kun katsotaan alkoholin kulutuksen jakaumaa väestössä, niin kun keskikulutus lisääntyy, niin se koko jakauma nousee ylöspäin, ja sitten kun keskikulutus vähenee, niin se koko jakauma tippuu alaspäin. Eli ne suurkuluttajat on ihan niin kuin kiinteässä yhteydessä siihen muuhun kulttuuriin. Ja silloin se, että mitä yleisesti Suomessa tehdään, niin vaikuttaa myös siihen suurkuluttajien määrään ja siihen, kuinka paljon he alkoholia käyttää. Ja tämä on mun viimeinen slaidi. Tämäkin toistaa sitä, mitä Pekka Puska jo mainitsi. Eli alkoholilla on hyvin merkittävä rooli näissä väestön terveyseroissa. Tässä on alkoholikuolleisuus eri tuloryhmissä. Tässä on köyhin viidennes suomalaismiehistä täällä naisista. Ja erityisesti miehillä on tosi isot erot siinä, että kuinka paljon näitä alkoholihaittoja tulee vähän huonompiosaisille kuin mitä parempiosaisille. Ja tämä ero tosiaan on vaan kasvanut huolimatta siitä, että tavoite on ollut ihan toiseen suuntaan. Kiitos. Joo, kiitos. Kello on 10, mutta sallin yhden polttavan kysymyksen. Ole hyvä. Mikrofoni sinne. Ja Hyttysen Syde tässä, terve. Siellä oli yksi graafi, jossa oli, että Italiassa ja muualla näin alkoholin käyttö laskee, haitat laskevat, näin poispäin. Juuri toi. Siellä käydessä, en huomannut, että se on vähän vapaampaa siellä se. Koko alkoholipolitiikka, niin kuinka se on mahdollista, jos meillä tässä on vähän kiristynyt, niin tuntevatko nuoret ikäluokat kiehtomusta alkoholiin täällä enemmän, kun se on vähän kielletty ja piiloteltu aihe, vai kuinka näette? Mä oon aina ihmetellyt, että tätä kielletty hedelmän teoriaa, koska nykyisinhän Suomessa alkoholia on tarjolla ihan joka tuutista, ihan joka paikassa. Että sä et voi kovin moneen paikkaan mennä, missä ei olisi alkoholia tarjolla. Että niin kuin kielletty hedelmä on kovin kaukana. Ja italialaiset itse katsovat, että he on hirveästi tehneet töitä myös alkoholipolitiikan saralla saadakseen tämän käyrän laskuun. Okei, kiitos. Keskustelu varmaan jatkuu, mutta koitetaan pysyä aikataulussa. Eli tässä nyt on kuultu pari näitä varsinaista tausta-alustusta ja tämän jälkeen sitten siirrytään toiseen osaan, eli millainen alkoholipolitiikka vähentää haittoja.